No niin, tässä on tämä työaikalakiin liittyvä osio tästä meidän työlainsäädännön opintojaksosta. Tämä tulee tällaisena nauhoitteena, tallenteena kokonaisuudessaan, eli ei ole erillisiä live-luentoja. Meillä on vähän näitä aikataulullisia ongelmia ja tämä on teemana ehkä semmoinen, että välttämättä niitä keskusteluja ei niin kauheasti synny, joten päädyin siihen ratkaisuun, että tämä aihe on semmoinen, joka voidaan näin nauhoitteena läpiviedä. Ja minä laitan tämän useampana pätkänä nauhoitteena, eli jos ei vaikka ehdi jaksa kuunnella kaikkea kerralla, niin on sitten helpompi pätkästä ja kuunnella vaikka parissa osassa sitten nämä osiot. Hyvä, mutta tosiaan työaikalaki on aiheena ja tämä on tietysti ihan äärimmäisen tärkeä osa-alue työlainsäädännön osa-alueessa. Ja sitten kun te palkanlaskennan osiotakin käytte läpi, niin työaikalaki on tietysti taustana siellä. Me käydään tosiaan teoreettisesti näitä asioita läpi tässä, että sitten siellä palkanlaskennan puolella laskette niitä asioita käytännössä. Ja heti tässä vaiheessa sanon toki tähän laki- versus työehtosopimussysteemeihin liittyen, että monissa näissä työaikalain määräyksissä on semmoinen kohta, että voidaan poiketa valtakunnallisen työntekijäyhdistyksen kanssa tehdyillä sopimuksilla. Eli taas huomioikaa se, että nyt me puhutaan nimenomaan siitä, mitä lakiasiasta sanoo, mutta monissa asioissa on sovittu työehtosopimuksissa toisin. Eli siinä vaiheessa, kun sitten mietitte taas, että mitenkäs se meidän työpaikalla toimitaanko tässä nyt ihan oikein, niin aina se työehtosopimus myös siihen lain rinnalle sitten, kun tulkintaa tehdään. Mutta tietenkin se, että me käydään nyt esimerkiksi aika paljon näitä käsitteitä läpi, joita sitten täytyy tietää myös siinä vaiheessa, kun niitä työehtosopimuksia tulkitaan, niin siinä mielessä on hyvä myöskin sitten se laki tuntea. Sinänsä sitten kun ja jos on semmoisia kohtia, mitä ei voida toisin sopia, eli on sitä pakottavaa lainsäädäntöä, niin silloin se laki tietenkin tulee ohjaavaksi asiaksi. Ja meillähän on myös EU-direktiivit tässä hyvin vahvasti taustalla, jotka määrittelee meidän työaikalainsäädäntöä tai työaikaoikeutta, jos kokonaisuutena asiasta puhutaan. Työaikalakia sovelletaan työsopimussuhteessa tehtävään työhön, eli muistatte heti siellä ensimmäisellä luennolla mietittiin sitä, että mikä on työsopimus, milloin tulee työsuhde, niin sillä on tietenkin taas merkitystä, että toki jos yrittäjänä toimii, niin silloinhan työlainsäädäntöä ei tietenkään sovelleta. Sitten myöskin virkasuhteessa tehtävään työhön sovelletaan työaikalakia. Tässä on työaikalain 2. pykälä, eli ihan poikkeuksetonta työaikalain soveltaminen ei ole. Eli jos esimerkiksi toimitte jossain johtavassa asemassa olevana työntekijänä, esimerkiksi toimitusjohtajana, niin yleensä se työaikalaki ei sitten siellä sovellu. Käytännössä siellä todetaan, että jotta työaikalakia ei voida esimerkiksi johtavissa asemissa oleviin työntekijöihin soveltaa, niin täytyy tarkastella sitä käytännössä sitä tehtäviä ja sitä työntekijän asemaa. Eli siellä täytyy olla oikeasti tämmöinen johtava asema. Eli täytyy joko itsenäisesti johtaa jotain tiettyä osa-aluetta tai sen tehtävän täytyy olla rinnasteinen itsenäisenä tehtävänä tämmöiseen alueeseen. Eli välttämättä ei voida niin kuin, aina niin kuin sillä yksiselitteisesti määritellä sitä asiaa. Eli pitää aina niin kuin tapauskohtaisesti sitä tarkastella. Mutta sanotaan, että kyllä siellä niin kuin jo yleensä palkkauksessakin sitten näkyy, että työaikalakia ei sitten myöskään tarvitse noudattaa. Eli kyllähän siellä se korvaus yleensä aika kohtuullisen iso on. Täytyy muistaa, että
ennen kaikkea tässä johtavassa asemassa olevien työntekijöitä kun mietitään, niin siellä täytyy olla tämmöinen tosiasiallinen työaika-autonomia, eli silloin se henkilö, juuri tämmöisessä johtavassa asemassa oleva henkilö voi itse niin vapaasti, mutta lähtökohtaisesti vapaasti määritellä sen oman työaikansa, eikä kukaan ei tule sulle sanomaan, että sun täytyy nyt olla 8–6 tässä töissä, vaan lähtökohtaisesti sulla on itse se vapaus valita. Eli tämä on niin hyvä muistaa sitä, kun ruvetaan miettimään, että onko se tosiaalisesti semmoinen tehtävä, että työaikalakia ei sovellettaisi. Ja silloin sinne työntekijöille ei ole määritelty sellaista työaikaa, säännöllistä työaikaa, jota työntekijöiden tarvitsisi noudattaa. Ja sitten se täytyy tosiaalisesti olla sellaista sen työn, että se työnantaja ei voida edellyttää, että se työnantaja niin kuin niitä työaikajärjestelyjä ja valvontaa tekee. Eli hyvin vahvasti itsenäinen asema täytyy sillä työntekijällä olla. Osakeyhtiössä se toimitusjohtaja ei kuulu tai ei ole työsuhteessa siihen yhtiöön, niillähän on johtajasopimukset, niin käytännössä siellä ei työaikalain soveltamisala sisälly tähän. Toki sitten saattaa olla erillisissä johtajasopimuksissa jotain asioita, mutta lähtökohtaisesti laki ei sinne sitten ilman erillistä mainintaa sovellu. Ja tosiaan kun mietitään tätä johtavassa asemassa olevaa työntekijää, niin myös sitten mietitään, että kuinka iso se työnantajayhteisö on, että Yleensä mitä pienemmästä organisaatiosta on kysymys, niin sitä rajoitetumpi on se henkilöstö, joka ei kuulu tämmöisen työaikalain soveltamisalan piiriin. Et isommissa, vaikka pörssiyhtiöissä voi olla hyvinkin isoja johtajia siellä, osastojohtajia tai jonkun tietyn osa-alueen johtajia, joilla on sitten tosiasiallisesti tämmöinen hyvin itsenäinen autonominen mahdollisuus omasta työajastaan päättää, niin silloin se voi olla, että he eivät sitten tämän lain piiriin kuulu. No sitten toinen tärkeä poikkeus on nämä työntekijät, jotka suorittavat uskonnollisia toimituksia ja tehtäviä evankelis-luterilaisessa kirkossa, ortodoksisessa seurakunnassa tai muussa uskonnollisessa yhteisössä. Eli esimerkiksi pappeihin ei tätä työaikalakia sovelleta. Työnantajan perheenjäsenet on ehkä hyvä tämmöinen huomio, eli siellä todennäköisesti katsotaan, että se neuvotteluasema on vähän erityyppinen, niin sitä työaikalakia ei sitten sovelleta. Työ, jota tehdään pääsääntöisesti kiinteän toimipaikan ulkopuolella, eli siellä on sitten se autonominen asema vahvasti siellä taustalla tässäkin tilanteessa, että miksi sitä työaikalakia ei sitten sovelleta. Valtion virkamiehen työ tuomioistuimen jäsenenä ja niin edelleen, eli esimerkiksi syyttäjillä ja tuomareilla ei tosiaan ole työaikaa tai ei noudateta työaikalakia, että heillä sitten on omat sovelluksensa asiaan. Että heidän pitää he itse pystyvät sitä tai katsotaan, että he voivat itsenäisesti omaa työaikansa niin vapaasti määrittää, että tätä ei tarvitse soveltaa. No, ehkä voin sanoa tässä asiaa seuranneena, että tosiasiallisesti heillä on työmäärät niin valtavia tällä hetkellä, että kyllä ne sitten on töissä käytännössä. Saavat olla vapaasti töissä 12 tuntia vuorokaudessa. No niin, sitten Suomen Pankin virkamiehen työ, jonka pankkivaltuusto on määrännyt lain ulkopuolelle, ei ehkä koske ihan kauhean montaa henkilöä, mutta semmoinenkin poikkeus tuolla on mainittuna. No joo, sitten muutama asia tai seikka tähän työaikalain säädöksiin liittyviin taustoihin. Eli tosiaan meillä on tämmöinen lähtökohtainen jako, eli kun me työaikaa liittyvää säännöstöä tarkastellaan, niin meillä on tämmöinen jakauma työajaksi luettavaan aikaan ja lepoajan käsitteeseen. Vapaa-aika ja lepoaikaa ei ole meillä työaikalaissa nimenomaisesti määritelty, vaan meillä on työaika määritelty. Mutta kun mietitään työaikalain systematiikkaa, eli kun lähdetään miettimään ja lukemaan sitä, niin siellä meidän aika on aina joko työaikaa tai lepoaikaa. Eli käytännössä se tarkoittaa siis sitten sitä,
että lepoaika on aikaa, joka ei ole työaikaa. Eli me lähdetään sen työajan käsitteen kautta sitä asiaa tarkastelemaan. No, tuossahan todetaan, että työajaksi luettava aika on työhön käytetty aika ja aika, jolloin työntekijä on velvollinen olemaan työntekopaikalla työnantajan käytettävissä. No, tämä on käytännössä hankalinta sitten se työ- ja lepoajan erottaminen silloin, kun on kysymys tämmöisistä työn sidonnaisuusajoista, eli jos on tällaista aikaa, että on vähän niin kuin varallaoloaikaa. Tai sitten on jotain tämmöisiä virkistystilaisuuksia tai koulutustilaisuuksia, jotka on työnantajan järjestämää toimintaa. Eli se työntekijä ei tee silloin niitä työtehtäviä eikä ole velvollinen olemaan työntekijän käytettävissä, mutta ei kuitenkaan ole sillä vapaa näistä työnantajaan liittyvistä kytkennöistä. No silloin, jos tämän tyyppisiä asioita mietitään ja katsotaan, että onko se työaikaa vai eikö ole, niin silloin täytyy lähteä arvioimaan sitä, että onko se toiminta työntekijälle vapaaehtoista vai työnantajan edellyttämää. Eli toki jos se työnantaja edellyttää, että vaikka olet jossain tilaisuudessa paikalla, niin kyllähän se silloin työajaksi pitää laskea. Eli onhan paljon olemassa sen tyyppisiä tehtäviä, että joudutaan edustamaan vaikka työnantajaa ja siellä käyt erilaisilla kokkareilla ja tilaisuuksissa, niin totta kai se on työaikaa silloin, jos näin sinun odotetaan tekevän. Mutta jos on jotain vapaaehtoista virkistystoimintaa, johon ei ole pakko osallistua, niin silloin sitä ei työajaksi tarvitse sitten työnantajan laskea. No se, että onko joku työaikaa vai lepoaikaa, niin sillä on sitten merkitystä nimenomaan silloin, kun mietitään enimmäistyöaikoja tai sitten, että onko lisätyötä tai sitten ylityötä. Eli käytännössä näihin kaikkiin käsitteisiin palataan tässä vielä myöhemmin, mutta silloin, että vaikka nyt, no ylityö nyt on helppo mieltää, että jos joku aika on vaikka, että et tiedä, että lasketaanko se työajaksi vai ei, niin silloinhan sitten on, että jos sitä ei lasketa työajaksi, niin eihän se silloin kerrytä ikään kuin sitä sun työaikaa. Eli vaikka, että jos sulla on 40 tunnin viikko työaika, niin, ja se joku, jonka sä teet vaikka 8–4 arkipäivisiin ja sulla on joku 2 tunnin iltasessio siinä, niin jos se on työaikaa, niin sullahan periaatteessa, tai tulee se 2 tuntia ylitöitä siitä sitten, mutta jos ei sitä lasketa työajaksi, niin sitä ei sitten lasketa ylitöiksi. Eli tämän tyyppisiä tulkintatilanteita siinä voi sitten joissain tilanteissa esimerkiksi tulla, jos ei ole ihan varmaa, että onko se työaikaa vai eikö se ole työaikaa. Ja näähän on ihan todellisia tilanteita. Kyllä näitä ihan on mullakin työelämässä vastaan tullut montakin kertaa, ja kun olen kuunnellut muita ihmisiä, niin hyvinkin paljon tämän tyyppistä. Jotenkin tästä ei aina semmoista selkeää jakoa tunnu oikein olevan, ja aina ei tunnu olevan ihan varmaa sen työnantajan puolelta, että onko tämä nyt sitten pakollinen tehtävä, kuuluuko tämä sun työtehtäviin, vai onko tämä tämmöinen, että olisi hyvä olla paikalla, mutta ei ole pakko olla, että onko se työaika vai eikö ole. Ja tuntuu, että tällaisessa ohjeistuksessa vähän haasteita välillä on. Mutta varmaan teilläkin kokemuksia tästä löytyy. Mutta muistakaa tosiaan nämä käsitteet: työajaksi luettava aika, lepoaika, enimmäistyöaika, lisätyö, ylityökorvaukset. Näitä asioita tämän työaikalainsäädännön puitteissa teidän on hyvä itsellenne nyt sitten selkeyttää, koska näitä asioita esimerkiksi siellä palkanlaskennan puolella, kun niitä tehdään, niitä palkkalaskelmia, niin täytyy tietää, että milloin näitä korvauksia vaikka sitten tulee maksettavaksi. Ja aika monesta asiasta näistä tulee sitten korvauksia, jos mennään vaikka ylityön puolelle tai sitten, että lepoaika tai jotain muuta aikaa ei sitten saada tarpeeksi työntekijöille annetuksi. No niin, katsotaanpa sitten vähän näitä käsitteitä vielä tarkemmin. Eli minä olen tähän nyt koittanut vähän niitä aukasta, tai siis ainakin listata, ja vähän tässä nyt sitten aukasen tässä sanallisesti näitä asioita. Löytyy myöskin sieltä teidän kurssikirjastanne hyvin nämä asiat, eli kannattaa myös siihen tutustua. Eli työaika. Aika, joka käytetään työn tekemiseen, ja aika, jolloin työntekijä on velvollinen olemaan työntekopaikalla työnantajan käytettävissä.
Ja tämä on tietenkin vähän joskus, niin kuin äsken sanoin, niin tätä hankalaa tulkintaa. Mutta just se, että minkä takia tämä rajaveto on tärkeää, niin johtuu just, että lisätyöaika, ylityöaika ja nämä kaikki korvaukset ja sitten työajan enimmäismäärä ja sitten myös sitten nämä lepotaukojen toteutumisen arvioimisen osalta, niin tällä on merkitystä. Ja tosiaan käytännössä voi sanoa, että se työaika on sitä työhön käytettyä aikaa riippumatta siitä, että missä se työ tehdään. Eli no, etätyö on tänä päivänä toivottavasti tullut jäädäkseen ja tätäkin tallennetta teen itse asiassa nyt kotona omasta työkopistani ja ihan taatusti olen tällä hetkellä työaikaani käyttämässä, että en ole vapaa-ajalla, vaikka en varsinaisesti työpaikallani olekaan. No sitten tosiaan se, että jos teille on määritelty aika, jolloin te olette työnantajan käytettävissä työn tekopaikalla, vaikka teillä ei varsinaisesti työtehtäviä siellä olisikaan, niin se on myöskin työaikaa. Ja tämä on semmoinen pakottava säädös, josta ei voida poiketa työehtosopimuksella tai työsopimuksella. Eli tämä käsitteen määrittely on. Matkustamiseen liittyvä työaika on tosi hankala. Tosi monessa asiantuntijatyössä matka-aikaa ei lasketa työajaksi. Ja itse asiassa tuossa työaikalain hallituksen esitöissähän on myöskin, että matkustamiseen käytettyä aikaa ei lueta työajaksi, jos ei sitä ole samalla pidettävä työsuorituksena. Ja tämä tarkoittaa myöskin sitä, että työaika tai matkustaminen on työaikaa silloin, kun se perustuu siihen työnantajan määräykseen tai sitten erilliseen sopimukseen. Eli tämä on jotenkin semmoinen tosi monessa asiantyössä tai tuntijatyössä ongelma, eli nämä matkustamiseen käytetty aika. Joo, eikä jotenkin tuntuu, että tämä uusi lainsäädäntö ei oikein muuttanut sitä tilannetta käytännössä mitenkään. Mutta sanotaan, että jos se työnantaja edellyttää matkustamista, niin silloin se pitäisi lukea työajaksi. No, teillä varmasti on omia käytännön esimerkkejä tästä, että onko se työaikaa vai ei. No, mutta sanotaan, että semmoinen selkeä juttu kuitenkin on, että jos vaikka matkustatte junalla tai lentokoneessa tai olette asemalla ja teette vaikka sillä läppärillä töitänne, niin silloin se aika tulee katsoa työajaksi, koska silloin te myöskin tosiasiallisesti teette sitä työtä. Eli itse olen kyllä koittanut hyvin vahvasti, silloin tosin vähän mulla on työmatkoja, mutta koittanut nimenomaan sit semmoista työtä tehdä, mitä pystyy tekemään koneella, että sitten ei tarvitse edes miettiä sitä tulkintaa, että onko se työaikaa vai eikö se ole työaikaa. Koska työt etenevät siinä joka tapauksessa. Mutta tämä on semmoinen haasteellinen työaika lainsäädännön parissa edelleenkin. No joo, lepoajat. Eli meillä on määriteltynä työaikalain puitteissa tämmöisiä taukoja. Ja taas sitten tiedän, että työehtosopimuksissa on tästä poikkeuksia ja teillä on omia esimerkkejäkin niistä. Mutta päivittäisiä taukoja ei lueta työaikaan, jos se työntekijä saa näinä aikoina poistua sieltä työpaikaltaan. Ja jos sillä on tosiaan käytännössä oikeus ja tosiasiallisesti pystyy sieltä työpaikalta poistumaan, niin se tauko, vaikka se ruokis, ei ole sitten työaikaa. Jos se poistuminen ei ole mahdollista, tai sitten jos on tehty sopimus siitä, että ruokaillaan siellä työpaikalla ja poistumatta siellä, niin silloin se luetaan työaikaan. Tätä voidaan sopia toisin, myös työehtosopimuksissa, ja varsinkin sitä suojaa, lepotyöajan suojaa voidaan sopia toisin, ja esimerkiksi tosi monissa työehtosopimuksissahan on
määritelty, että kahvitauot on työaikaa. No vaikka sieltä saisikin poistua työpaikalta. Eli vaikka ruokis ei työaikaa olisikaan, niin kahvitauot kuitenkin lasketaan työajaksi. Että tämän tyyppisiä työehtosopimusmääräyksiä on tosi paljon. Varallaoloaika, niin no, meillä on työaikalain 4. pykälässä tämä varallaoloaika määritelty, ja jo sen mukaisesti, että silloin kun työntekijä on varallaoloaikalla, niin se ei tee työtä, eikä se ole velvollinen olemaan työnantajan käytettävissä työntekopaikalla. Eli tästä syystä lähtökohtaisesti varallaoloaikaa ei katsota työajaksi. Eli siellä todetaan, tai lain perusteella voi todeta, että sitä varallaoloaikaa ei lueta työaikaan, jos sen työntekijän ei tarvitse oleskella työpaikalla tai sen välittömässä läheisyydessä. Tästä on sitten tietenkin, että joissain tilanteissa sillä käytännössä ei sitä vapaa-aikaa ole ja sen täytyy ihan siinä välittömässä läheisyydessä olla, niin on myös tilanteita, jolloin se varallaoloaika saatetaan sitten katsoa työajaksi, mutta lähtökohtaisesti ei. Tietenkin sitten, jos se työntekijä kutsutaan töihin varallaoloaikana, niin silloin se tietenkin on työaikaa se työssäoloaika. Ja samoin sitten, jos vaikka tulee puhelinkeskustelua työnantajan, asiakkaan tai muiden työntekijöiden kanssa, joka liittyy siihen työhön, niin se on myöskin ilman muuta muuttuu työajaksi silloin se varallaolo näiltä osin. Meillä on, kun sanoin, että meillä on EU-tason säädöksiä myös tähän työaikalakiin, niin meillä on monesti tai monia Euroopan unionin tuomioistuimen ratkaisuja, joissa todetaan, että jos se työpaikalla tapahtuvaa päivystystä on, niin silloin se on työaikaa. Ja samoin, jos se tosiaan rajoittaa erittäin huomattavasti harjoittaa muita toimintoja se päivystys, niin silloin se ei ole varallaoloaikaa, vaan se on työaikaa. Eli joissain tilanteissa tästä joudutaan tekemään tulkintaa ja siitä on myös tuomioistuimissa tehtykin. Eli saattaa olla ihan muutamista minuuteista kiinni, milloin se katsotaan sitten varallaoloajaksi ja milloin sitten taas työssäoloajaksi. Sovittu työaika on sitten se, mitä meillä on työsopimuksessa sovittu meidän vuorokautiseksi ja viikoittaiseksi työajaksi. Eli siitä voidaan sitten katsoa, että koska meillähän voi olla erilaisia aikoja sen työsopimuksessa, niin kuin esimerkiksi kun puhuttiin lomamääräytymisestä, niin muistatte, että siellähän oli, että riippuen siitä omasta työsopimuksesta, niin se tai lomien kertyminen tapahtuu sitten sen työsopimuksessa sovitun tuntimäärän tai päivämäärien perusteella, niin se on niin kuin tärkeää myöskin sitten siellä huomioida. Meillä on määritelty tämmöinen yleistyöaika, eli enintään 8 tuntia päivässä ja enintään 40 tuntia viikossa, mutta ellei työehtosopimuksessa ole toisin säädetty, eli on paljon poikkeuksia tästä. Ja meidän voidaan tehdä tämmöisiä erilaisia, ja on erilaisissa työehtosopimuksissa. Meillä on 3-vuorotyötä, 2-vuorotyötä, keskeytymätöntä vuorotyötä, mitä kaikkia erilaisia työaikajärjestelyitä meillä oikeasti on olemassa, niin silloin taas työehtosopimus esiin. Eli voidaan viikoittainen säännöllinen työaika järjestää keskimäärin 40 tunniksi enintään 52 viikon aikana ylittämättä 8 tunnin säännöllistä päivittäistä työaikaa. Eli huomaatte, että siinä vuoden aikaikkuna, jossa voidaan tätä muokkausta tehdä. Eli käytännössä on mahdollista teettää vaikka puoli vuotta 6-päiväistä työviikkoa, jolloin se säännöllinen viikoittainen työaika on 48 tuntia, ja toiset puoli vuotta 4-päiväistä työviikkoa, jolloin se säännöllinen viikoittainen työaika on 32 tuntia. Eli käytännössä meillä on sallittu tämmöinen poikkeaminen 40 viikkotunnin säännöllisestä työajasta, mutta se ei salli poikkeamista enintään 8 tunnin vuorokautisesta työajasta. Ja meillä ei työaikalaki tunne 5-päiväistä työviikkoa, eli tämäkin on hyvä muistaa, enkä varmaan kaikki edes osaa ajatella tätä asiaa. Eli meillä tosiaan
ei lain perusteella ole 5-päiväistä työviikkoa olemassa, mutta yleensä TESit edellyttää. Eli monesti sen TESin lähtökohtana on, että viikossa on oltava ne 2 vapaapäivää. Tai ainakin sitten sen tasoittamisjakson kuluessa keskimäärin 2 vapaapäivää viikkoa kohti. Eli sieltä kautta tulee sitten ne säädökset näihin työviikon lyhennyksiin. Ja tosiaan työehtosopimuksissa voidaan poiketa tästä tai siis voidaan sopia toisin tästä säännöllisestä työajasta. Eli siinä mielessä työehtosopimuksiin on näiltä osin annettu aika isokin poikkeama mahdollisuus. Tai sanotaan, että semmoinen asia, joka vaikuttaa kyllä ihan selkeästi tänne työntekijän asemaan, eli onhan sillä iso merkitys näillä asioilla. Mutta että se on sitten toivottavasti, ja kaikki varmaankin tietää siinä vaiheessa, kun töihin ammattinsa valitsee, että minkä tyyppinen työehtosopimus siellä on, että minkälaista työaikaa on odotettavissa.